2020. Ai niin, mä menin väärälle vuosituhannelle, kun minä olin siellä viime vuosituhannella. 2022, hyvät ystävät. Hän on kerta kaikkiaan upea kaikin tavoin. Heta Haalanen! Silläkin kautta sä oot hyvä mun seuraaja, koska mäkin osallistun vain kerran. Yeah! Joo, ja minä osallistun 4 kertaa. Halusit vain kilpailla. Mutta kun te näette, hyvä yleisö, niin kun minä olen tässä ja he ovat tuossa, niin mitä mulla tässä oikein tekee? Sä et ymmärrä tulla naisia halaamaan, kun sä oot tommonen ujo poika tuolta kyvelaan. No tekehän sitä sun suudelmaa. Ai, no niin, mutta heta kun peräyttää, niin et toivu milloinkaan. Tämmönen vanhempi ruusu kun puskaa, niin siitä toipuukin sen voi kertoa, mutta kun näin komea flikka puskelee, niin siitä ei tullut ikinä. Meen vaan pois. Oiku, mulla on kylmät kädet. Hei, no mitä sä nyt ajattelet tulevasta? Ootsä varautunut siihen, että nyt alkaa sitten työt laulajana? Kyllä, mä oon töihin varautunut ja innolla odotan, että pääsee hommiin ja oppimaan aina vaan lisää. Oletko sä tehnyt keikkoja aikaisemmin? Oon tehnyt kyllä aika monenlaista. Et täytyy kyllä sanoa, että tuo tanssilavakulttuuri nyt ei ole ihan turhan tuttu vielä, mutta innolla odotan kohtaamisia ja tansseja ja sitä musiikkia. Joo, ja nämä on ihan älyttömän hyviä opettajia. Niin mä luulen, että ootte. He antaa hyviä neuvoja, ihan parhaita, niin että hetasta tulee maailman paras tangopuja. Kiitos sulle hirveästi onnea, ja nyt me kuullaan sulta tango. Joo, kiitos Arja, sä oot kyllä niin mahtava ja jotenkin mä oon aivan häkeltyneenä täällä. Mutta joo, ihanaa päästä taas laulamaan muistojeni tango ja Olavi Virtahan tästä muun muassa tehnyt upea versio, että sitä on kuunneltu tarkalla korvalla. Ole hyvä. Kiitos. Herrat, hän on keihin!
teitä otetaan se kaikkein aikojen virallisin kuva, mitä joka vuosi otetaan. Eli teidän pitää kääntää nyt se teidän ei niin edustava puolenne on. Yleisölle. Nää on nättiä molemmat. On muuten hyvät pyllyt. No sitäkö tarkoitit? No nyt. Joo. Ja nyt otetaan sitten semmoinen loistava kuva, missä teillä kaikilla on ihanasti kädet ylhäällä ja kaikki on siellä vilkuttaa takariviin asti. Ja nyt tulee se virallinen kuva ja te katsotte tänne kameroihin ja sitten tulee ihan huippukuva, kun kohta ne on tuolla ympäri maailmaa. Tätä voitte ihastella sitten kaikista tangomarkkinoiden sivuilta. Siellä te olitte mukana. Niin ja sitten Akilla on vielä semmoinen kamera, mikä ottaa äänen siihen kuvaan mukaan, niin saa huutaa kanssa. Oliko toi nolo? Aki sanoi, että toi oli ihan nolo. Eli paljon kovempaa ja vähän pidempää. Huudetaan nyt ja nyt! Yeah! No kiitos! Nyt sitten kameramiehet pois lavalta. Täällä jatkuu musiikallinen ilotulitus. Kyllä, mä tulen Keijolta myöskin kysymään. Me jäädään tähän hetakaan. Tämä kiertää. Mennään tästä niin kauemmin.